Ne on siis valmistunut vuonna 1954, kun kaivostoiminta Keredissä käynnistyi. Malmi jo löydettiin 1953 ja rakentaminen alkoi sitten 1953. Jos todella tuntuu, että haluaa kääntyä pois, niin jää sitten sinne tasolle huilaamaan ja odottamaan, että viimeinenkin on tullut. Ei näillä aamulla. Täällä kiristää. Varmaan edetä. Joo. Päivä. Mies ei vai. Ei pysty vaikka vaihtamaan. Ei oikein vaan. Vieläkö tämä menee toisessa maalla sitten? Sinne ei oikein kehtä suositella. Se on se lennonvaihto, että ne vaihtaa niitä valoja tuosta. Siitä se logiikka kyllä teidän pitää ratkaista. Alempaa murskakaan myös sitä hienoa. Sitten voitte järjestää voittaa. Sitten taas painovoimalla murskuksella alaspäin ja alaspäin. Eikö vähän kaakotornia rakennella ollenkaan, kun on hiinasuljettimet, niin ei tarvita enää tämmöistä. Otetaanko ensimmäinen hyvä kuvaus? Ensimmäinen Rubikin kuutio Keredin tornin ylätasolla. Aika niin hävitty tuosta kaiken puusta, että nyt on tämmöistä pikkupuskaa. Kaatopaikka. Kuinka paljon voi minkä niin? Minun pitäisi hommata kansanjuhu. Okei. Tästä on mitä varten sulla on näin kauhean vaikuttaa? No siinä on tietokoneen ja tanskoja takkeja. Ihan perussetti. No niin. Haaste 2. Täällä on helpompi tähän, ei tarvi ikkunata vielä. Mikäs se on? Laitetaan liikaa. Vaativa. No, tää kuitenkin kusee, niin se on yksi.
se muuttui lehdykäs avattu tossa ilmassa. Jos tuonne tielle ja tuolla on joku musta auto, niin siihen. Sen se on kyllä vähän kosteli. Ai! Syöksy kiinni! Kom!